Terve! Hampaaton läski on maistamassa täällä nyt rasilainen hapankaali. Jahas. No. Kokeillaanpa sitten hapankaaliakin maistaa. Normikaalistahan minä kyllä tykkään, mutta avaan tuosta. Tuoksu on jo kyllä mikään kovin houkutteleva. Vähän pierulta haisee. No, niin otetaanpa siitä vähäsen ja maistetaan. No en mä kyllä herkullista ole. Aika kovijakin nämä kaalipalaset. Ne ei ole kyllä minun juttu tämä. Tätä juusta just pystyy syödä, mutta ei kyllä herkkua ole. Joo. Arvosanaksi 0,5/5. Ei tule enempää kyllä pysty antaa. On ne jotain venäläistä. Venäläiset tommosia tekee. Ne venäläiset perversejä. Mutta jotta ruoka ei olisi neljät herveellistä, niin otetaan vähän punaista maitua. Tekipäs hyvää. Noin. Hyvät päivät kaikille. Se on morjes.